Moi kaikki. Mun nimi on Sami Varelius ja mä oon Vihtigolfin uusi toiminnanjohtaja. Mä oon itse ollut Vihtigolfin toiminnassa mukana vuodesta 2001 alkaen. Mä oon silloin suorittanut 6-vuotiaana täällä Green Card-kurssin. Golf-harrastus mulla on sit luonnollisesti jatkunut siitä päivästä tähän päivään saakka. Matkan varrella on 6-7 vuotta tullut pelattua golfia kilpaa ihan tosissaan. Nyt onkin tarkoitus sitten lähteä hyödyntämään siellä opittua tietoa ja taitoa. Syy, miksi mut on tähän tehtävään valittu, on erittäin yksinkertainen. Mä olen täällä palvelemassa Vihtigolfin jäseniä, asiakkaita ja koko Suomen golfkansaa. Mulle itselle tosi tärkeää golfklubilla on yhteisöllisyys. Muistan pikkupoikana, kun mä oon vanhempien kanssa tänne lähes joka viikonloppu tullut, niin silloin me ollaan oltu täällä kilpailuissa, talkoissa ja muissa tapahtumissa. Eli tämä on sellainen asia, mihin mä haluan lähivuosina kiinnittää erityisen paljon huomiota, että lähdetään kehittämään sitä yhteistä klubitoimintaa. Naistoimikunta, senioritoimikunta, klubitoimikunta, nämä on sellaisia, mihin me tarvitaan paljon uusia ihmisiä ja raikkaita ajatuksia. Juniorit on mulle tosi tärkeä asia. Eli meillä on olemassa pikkutiikerit, minkä toimintaa lähdetään tekemään oikein tosissaan ensi keväänä uusia raikkaina ajatuksia. Kaudelle 2018 meillä tulee myös kentänhoitoon muutoksia. Eli meillä on viimeisen muutaman vuoden ajan ollut ulkoistettu kentänhoito, ja nyt se siirtyy takaisin meille itselle. Tämän mä näen erittäin suurena mahdollisuutena keskittyä kentänhoitoon entistä paremmin. Mulle henkilökohtaisesti itselle siisteys on tosi tärkeä asia, niin kentällä kuin klubitalollakin. Tässä oli vähän tarinaa siitä, kuka mä oon ja mitä mä teen ja miksi mä teen. Mä toivotan kaikille oikein hyvää loppuvuotta. Kiitos.